Nyt mä teen äidinkielen oppisarjan, mut oikeesti mä painotankin siihen Sofi Oksasen koko tuotannon ja tahkoon miljoonia. Lähtökohtaisesti kirjallisuuden tekijällä, eli kirjailijalla tai kääntäjällä, on oikeus päättää teoksensa käytöstä, ja siksi useimpiin kirjallisuuden käyttötilanteisiin tarvitaan lupa tekijältä. Siis mitä? Eiks valkoinen lihansyövä heteromies saa enää edes kirjallisuutta hyödyntää ilman lupaa? Mutta tekijänoikeuslaissa määritelty sitaattioikeus on poikkeus tähän. Se antaa mahdollisuuden lainata kirjallista teosta ilman lupaa. Yes, mä arvasin, että löytyy porsaanreikä. Nyt hyväksikäytetään systeemiä oikein urakalla. Mutta saat lainata teosta tekstissäsi tai esityksessäsi vain. Siihen on asiallinen syy ja perustelu. Että mitä? Asiallinen syy ja perustelu. Pelkkä lisäarvon tuominen omaan tekstiin ei riitä perusteluksi. Eli voiks mä vaan skrivailla jonkun analyysin ja sitten ripotella täältä niitä sitaatteja? Kyllä, sopivassa laajuudessa. Ihanaa sanasto! Mä tiesin, että te ootte reiluja tyyppejä. Ilo palvella. Sanastossa olemme mahdollistamassa, emme kieltämässä.